helpotti, kuinka rakastan katukuvaamista Helsingissä. Katukuvaaksi ei tulla lukemalla imagea ja hörppimällä tofulattea trendipaikoissa. Katukuvaajaksi tullaan hengittämällä katupölyä ja dallaamalla kaupungin katuja ristiin rastiin kuluttaen kengän pohjaa. Katukuvaajan pitää olla epäitsikäs ja kestää kipua. Olla helvetin utelias, mennä tilanteisiin ja tehdä nopeita ratkaisuja. Ei saa olla turhan mukavuudenhaluinen ja tukka hyvin, kaikki hyvin tyyppi. Pitää lähteä liikkeelle, kun muut röhnöttävät simpanssin lailla aamuisin tyytyväisinä sängyssä. Pitäisi olla liikkeellä 24/7. Yöt ja aamut ovat katukuvaajan parhaita hetkiä, sekä tietysti myös sade ja sumu. Onko katukuvaamisessa esikuvia? Tietysti niitä aina on. Esikuvia voi olla, vaikka ei käyttäisikään tiettyä tyyliä. Bruce Gilden on aggressiivinen katukuvaaja. Sanovat, että se kuvaa vain rumia tyyppejä. Mielestäni niitä voi hyvin kuvata, jos niissäkin näkee elämän kauneutta. Ehkä Bruce on yksi heistä tylsässä liivissä ja kakihatussaan. Sanoko kukaan, että sinä kuvaat vain kauniita tyyppejä? Bruce hyökkää ja ampuu flashpoint-salamalla. Mummut räpyttelee silmäripsiään vielä seuraavana aamunakin ja miettivät, mikä helvetin trompit niihin iski. Koronavirus on muuttanut tänä vuonna radikaalisti katujen elämää. Saadaan vähän aikaa tai kauan kokea, millaista elämä oli stadin kadulla 1900-luvun alussa, kun Signe Brander tai Herman Reepos kuvasivat katuja kiekko- tai laatikkokameroillaan. Silloin ainakin oli paljon enemmän yleisiä saunoja, kuppariakkoja, oluthuoneita, puutaloja, herran tupakkakauppoja ja röyhelöitä daameilla. Kun saisikin taltioitua kaupungin samalla lailla kuin Signe, silloin voisi jo delata helvetin onnellisena. Parhaita kuvauspaikkoja ovat sivukadut, ratikkapysäkit, metroasemat, takapihat, merenranta, tunnelit, sillat, ratapihat, kaupakeskukset, sillanaluset, torit, aukiot, telakat, satamat, tornit ja monet muut mestat. On todella karseta valita, mitkä on Helsingissä parhaat katukuvauspaikat. Ykkönen on helppo valita, mutta entä ne kaikki muut sitten? Tästä listasta ei kannata tykkää kyttyrää, sillä jokaisella on ihan oma listansa. Tärkeintä on, että otat kameran ja menet baanalle tarkkailemaan. Oot yhtä vapaa kuin öljyläikkäs kattan laiturissa.